Moi vaan kaikille, tänään mä teen tutoriaalia. Sori, piti nopea pätkästä. Seuraavaksi. Mitä mä en edes saa selittää mitä. Mä näytän miten te lataatte häkit Geohon ja miten te käytätte niitä. Eka menette tähän linkkiin, minkä mä pistän deskiin. Mun hiiri on kutakin mukaan. Venat. No joo, aina kun mä painan tosta resume kuvaamaan, niin sitten alkaa taas lagaa. Mut painatte tosta download ja lataatte. Mulla tää nyt on jo, niin en mä tätä turhaa jaksa ladata. Mut nyt se lataa tossa. Ja tästä ei tuu mitään viruksia. Avaa kansio. Joo, älkää miettikö noista Growtopiasta, mä en pelaa sitä peliä enää. Sitten painatte tästä. Mä voin näyttää parempiakin häkkejä joskus, mutta mä nyt viitin näyttää, kun ne on vähän parempia. Te voitte tilaa ne, mutta ei tarvitse. Ja tässä ne nyt on ne häkit. Mä voin näyttää nyt, että seuraavaksi miten ne toimii.